Tää mennä Miksun tuolle oikealle puolelle sit ollut. Nyt on vähän iso kaari menossa. Pitää vähän suoristaa keulaa. Noniin. Varokaa sitten, ettei siivet osu yhteen. Mitä toi nyt tekee? Kaikki pysähtyy ja sitten yhdessä lähetään. Mun pitää lähteä vähän aikaisemmin. Mikä meidän määränpää muuten on? Lennetään tonne Winehill Woodin, suoraan eteenpäin olevan vuoren yli. Mennään sinne lasketaan sinne toiselle leikata. Joo, se on tossa suoraan tuon Winewood-kylttiä yli lennetään. Joo. Noniin. Mä lähden vähän eka. Joo, Miksu lähtee vähän eka. Koska se on tuolla keltaisella Nyt tulkaa. viivalla. No nyt tulkaa, Okei. Kiitorata loppuun asti ja sit vasta nousee. Joo, mulla ei nää moottorit oikein toimi. Ei oikein. Noniin, lift off! Ei Jokin tolppaa. Älä tuu alaspäin vittu, mä annan tuolla. Käydään oikeastaan. Joo. Siinä sammuu nää moottorit väliin. Käydään, onks siellä toista konetta Allulle? Let's see. Mä vedän uukkarin tästä ja laskeudun sinne, otetaan uusi lähtökohta. Tää on niin vitu paskan tää. Laskeudun tästä talojen välistä sinne. Ei mitä vittu, tää meni vahingossa lentokouluun. Missä sä oot? Ehkä se on parempi paikka sulle. Ota sellainen pikku buzzardi, se on sulle hyvä.